varmaan kuulette, että olemme kotoisin Kemistä! Siis näin yhtyä, niin me kaikki asuu siellä. Joka tapauksessa Kemi on sellainen pieni kaupunki keskellä Suomea, Keski-Suomessa, eli Etelä-Lapissa. Ja sitten kun saapuu etelästä, teitä tervehtii ensin nähdä sellainen iloinen paraska tuoksu, joka tulee paperiteen kanssa. Se on iloinen asia. Ja kun ajatte siitä sitten hieman moottoritietä, meillä on loistava hieman moottoritietä. No ajatte siitä voi, niin samainen tuoksu toivottaa teille turvallista kotimatkaa tai pohjoiseen matkaa, minkä olette vaan menossa samaisella löyhkällä. Ja nyt kutsutaan tätä löyhkää rahaksi totta kai, koska se tulee työpaikoista. Ja olen itsekin syönyt leipää, joka on tehty näissä tehtäessä. Ja kasvaminen moisessa ympäristössä saattaa toki myös traumaattisen lapsen ja hänen mielen saattaa kirjoittaa laulun aiheesta ja sitä pelosta, että pitäisi koskaan edes käymään poissa. Tässä tulee se biisi. Tämä on Cloud Factory! Kiitos! Without the back.